No niin, se on sitten Arskan kauppakassi, mitä se sisältääkään. K-Supermarket Jakomäki. Siellä on aina halpaa. Ostin vaimolle, kun oli niin halpaa, niin tämmösiä, onko nämä nyt jotain amaryllyksiä, josta tulee isoja semmoisia. Ne oli 80 senttiä kappale ja pakkohan niitä oli vaimolle pari ostaa. Sitten treenaajan ruokapöytään. Ostin pari pakettia filee suikale porsaan HK. Siinä on 300 grammaa, eli 600 grammaa niitä. Sitten mä ostin sisäpaisti suikaleita kanssa yhteensä 600 grammaa, kaksi pakettia. Sitten mä ostin tätä proteiiniherkkua riisin kanssa voi laittaa 600 grammaa ohutta kalkkuna filepihvejä. Eli tämä maksoi, no se oli 5 euroa. Sitten oli halpaa. Sisäpaisti suikale oli 2 euroa kappale. Ja sitten nämä viljaporsaan suikaleet oli 1,50 € kappale. Eli mun kauppakassi hinta näin kukkineen päivin oli ripiät 11 euroa. Ei paha. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin.